Ville! No mennä nyt vaan! Hyvä! Itse! Tiukasti nyt! Työntö! Hyvä! Mä menin neljäntenä Tuomas Juuti. Hyvä Tuomas. Viidentenä 13.55. Se on poika! Eli Iskalainen tänne vaan! Tosi hyvän näköisiin! Tiukkaa! Hyvä! Noin! Vielä kerran. Niin sitä pitää. Ääntä pitää olla. Kaikki on samanlaiset tässä pinnassa. Ai, tuo punainen. Joo. Kiitos. Hyvä Jaakko. Latua hyvää. Se on. No, Silja! 9-9. Eilinen hopea vaihtui tänään kultaan. Hopeaa tänään Krista Uusitalo, Marttilan murto 15-13-7. Kainuun hiihtoseuran mies eilen 7. Jussi Paananen väliaika 13.46 ja tässä vaiheessa 13. Ja Pauli Lampinen numero 383 on tulossa maaliin. Ja hänellä mahdollisuuksia 30 parhaan joukkoon. Mutta missä on Hannu Lappi? Numero 394, eilinen pronssipoika. Aikaa on vielä. 27.35 käy kello numerolle 394. Ja nyt se kieltokatse, mistä löydämme sen numeron tuolta kanjonista. Ja nyt 394 tuossa kääntöpisteellä tulee parhaillaan tuonne ylös ja menee tuossa noista hiiteistä viimeisenä. Ja käyttänyt 28.02. Mitä se Rami merkkaa? Se merkkaa sitä, että 10 sekuntia olisi aikaa kärkeen, eli Janne-Matti Korhosen lyömiseen. Siihen ei ehdi, mutta sitten Keuruun Matti Aaltoon on puoli minuuttia nyt. Ja missä tulee Hannu Lappi? Tässä tulee ja menee kakkoseksi Jäppilän mies näin. Ja tuo toiseen sijaan. Nyt tuoloukkauskatse kuuluu käyttöön, että etupuolelta voimme ottaa sen numeron, Matti Heikkisen numeron 418. Onko se Ulkoiltinkin kohdalla oleva tämä punainen mies? En tiedä. Ei pysty kyllä katsomaan tuonne. Kohta saamme tietää, onko tämä numero. 26.45 käy kello. Matti Heikkinen on tulossa. Pallopaikan 27.22,3. Ja todettakaa muuten, että tuo Ilmajoen uusi mies Mantere jäi vajaan sekunnin siinä vaiheessa järjestä. Nyt hän on kolmannessa. On kolmas järjestä tähän. Matti Heikkinen tuottaa 27.22,3. Sitten Kari Vari.
14 keulasta. Hyvä 14 keulasta vaan. Nousee, nousee. Hyvä Niko! Hyvä Niko, 10 sekuntia! Hyvä Niko, hyvin menee! Anna mennä vaan! Hyvä Niko! Sillä on niin harvat työnnöt noihin muihin nähden. On sillä 190 rapia pituutta. Hyvä Timppaa! Toinen kierros. Joo, kohtaa. Hyvä Juha! Nyt! Hyvä! Omaa. Niin. Hyvä! Keulassa on! Joo. Männy! Hyvä Janne, hyvin on pysynyt peessä. Siinä pysyt vaan. Hyvä, hyvin menee. Hyvä Janne, työntöjä, työntöjä. Arttu! Jaksa! Paina! Mikäs se? Tää on 439. Hyvä Timo! 439. Paina, paina! Mä otan nyt ehkä sitä 39. Joo. 439, 2632, 4, 85, 11, 18. Ja sitten 4, Hyvä, hyvä. Parissa, hyvä Timo! 4, 41. 26, 27. Kapulatta syttää jalkaa ja kun vetää sen, niin kysy sitten, onko kiva. Niin ei tiedä, saako merkata? Meni. Varmaan on ihan kiinni. Vielä joku. Eukua vaan! Eli malttamattomia. Ja miten se Matti meni? Niin tässä tanssilavalla sinä olet liian malttamaton. No sehän oli 60-luvun alussa Jänsänkosken Ilves-lava. Eli nyt nykymaltilla. Hyvä Olli! Paina vaan! Tässä vaiheessa. Ja tässä pieni hyvä vaihe. Katsotaan. Se on 544. Ryhmän 483. Ei kunhan kato se. Tämä on tämä nykykuuluttaminen. Metkaa, että Saki IS tulee ja tulee menemään kirkkaasti kärkeen. IS ei ole sammahtanut montosvuorolla, vaan lyö uppean kärkiajan 27.12,1. Siinä on nyt sitten semmoinen aika taulussa, että katsotaan miten Jauhojärven Karpaasin käy. Alatornion sekuntia on kakkosena, Matti Kähkönen kolmantena, Robert Blomqvist neljäntenä, Jaakko Pyrväinen viidentenä, Ossi Manner kuudentena, Arttu Hänninen seitsemäntenä, Kai Kyytti kahdeksantena, Heikki Oppinen yhdeksäntenä ja Heikki Suoreninen
oli Ja Annu Hovila numero 540 tulee. Ennus on tulossa nyt väliaikapisteelle. Ennus lähestyy. 27 minuuttia kiertyy 8 sekunnin päästä. Sami Jauhojärvi 26.03,5. Yli minuutin erolla piikkiin. Siinä oli menoa ja meininki. Ennen vanhaan, jos lievästi sanottaisiin, niin tämä olisi melkein mestaus. No teurastus nyt ainakin Jauhojärveltä. Eilinen ykkönen ottaa toisen kultamitalin. Numero 548. Mutta nyt sitten pronssista taistellaan. Tässä on mitalitaistelu. Asso Erävoima tulee kolmanneksi. Survoo rajuutti maalissa näin. Erävuoma kolmanneksi 27.19,7. Sami Jauhojärvi, Aki Iäs, Asso Erävuoma. Siinä kolmen armoite tähän suoralle. Ja sieltä yleisö kannustakaa Tomi Lankista. Hänellä maakkuja 20 parhaan joukkoon. Tuli liiton edellyttää valitsee. Tai tekee sen arvo kummatkin. Joo, piiri teki omalla ja tarkistettiin muun muassa yksi asia. Joo. Tähän vähän hyvä just vasta. Niinkö? Uuttuuttakin. Eiks tänään ole nollakeliä? No niin, taas tällä paikalla. 6. Jaakko Leinonen, Laitasaaren Peto, Vos. 7. Janne-Matti Korhonen, Kainuun hiihtoseura. 8. Petri Nevalainen, Lieksan hiihtoseura. 9. Hannu Lappi, Jäppylän urheilijat. 10. Ville Mönkkönen, Kuhmo Ski. 11. Janne Kantanen, Pieksämään Veikot 98. Ja 12. Jussi Paananen, Keuruun kisaajat. Ja aplodien saattelemaan saatetaan tulevaisuuden toivot Merita-palkintojen jälkeen Matti Heikkinen, Ville Toivonen ja Kari Varis odottamaan seuraavia kovia koitoksia. Onneksi olkoon ja hyvää tulevaisuuden hiihtomatkaa 18-vuotiaat pojat. Hopea Aki Iäs, Viialan Miri 27.12.1. Eroa kärkeen 1.08. Pronssia Asso Erävuoma, Espoon hiihtoseura 27.19.7. Ja vielä sen verran annetaan Sami Jauhojärvelle kunnon aplodit, mies piti eilen syntymäpäiviä, kaksoismestari. Ja kunniapalkinnot jakaa Erkki Hyytiälä, Keuruun Sähkö. Kilpailu 4 tänään Johan Enlund, IF Brahe, 5. Panu Brufelt, Pakilan Veto, 6. Hannu Hovila, Tammelan Ryske, 7. Tomi-Pekka Riihivuori, Tampereen Pyrintö, 8. Matti Kähkönen, Kuhmo Ski, 9. Olli Leinonen, Kainuun hiihtoseura, 10. Antti Karjalainen, Otavan urheilijat 39. Ja toivotaan pojille ja ennen kaikkea kärkimiehille hyvää matkaa nuorten MM-kisoihin. Kiitoksia ja ei muuta kuin tervetuloa jälleen Keuruun uudestaan. Olkaa hyvä.